Kuten kuvastakin sen jo pystyi näkemään, tänään käsitellään videotarkastamossa elokuvaa nimeltä Harhaluoti. Kyllä, oikealta nimeltä Ricochet ja valmistusvuosi on 1991 ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Russell Mulcahy, australialainen elokuvaohjaaja, joka on tunnettu muun muassa elokuvista Razorback, Harja Niska ja sitten tietysti Highlander, kuolematon, Christopher Walken, eiku Christopher Lambert, niin, Lambertti, tuleva Pertti, entinen Rupertti, jene. Tää on semmonen elokuva, siis mikä on mulle tosi tämmönen nostalginen ja siis tämmönen niin kun, sanotaan, että tää on tämmönen guilty pleasure. Ei oikeastaan, guilty pleasurekin on vähän huono sana, siis tässä ei mitään mun mielestä guiltyä, vaan tää on tämmönen jotenkin tää on niinku semmonen elokuva, minkä mä aina jaksan katsoa. Mä en oikein tiedä. Tässä on jotain semmoista maanista energiaa, mikä aina vetoo muuhun puoleensa. Ja tässä videossa mä pyrin sitten käymään läpi sitä, että mikä tästä tekee niin sairaan hyvän, että jopa taas videokin olen kuvaamassa aiheesta. Ja nyt katselin sen oikein teräväpiirtoina ja oon ihmetellyt monta vuotta, että missähän viipyy Ricochet Blu-ray, koska ei ole julkaistu mun mielestä Jenkeissä ollenkaan semmoista ja näin on odotellut, mutta nyt sitten tuli sitten Saksassa, muistaakseni viime syksynä sitten julkaistiin tämä Ricochet Der Hauptstrahl nimellä kulkeva tämmönen, miksi tämä sanotaan, tämä Mediabook-versio, jossa sitten on sekä Blu-ray ja sitten DVDkin vielä ja sitten tässä on saksankielinen vihkonen sitten tässä itse paketissa ja kiitoksia todella paljon katsojalle Michael, joka lahjoitti mulle tämän, eli mä ostin tämän huutonetistä, mutta Michael sanoikin, oli myyjänä siinä, että hei, ei tarvitse maksaa mitään, mä lähetän tämän ja sitten vielä toisen bonusfilmin ja siitä toisesta bonusfilmistäkin puhutaan sitten kyllä vielä tällä kanavalla sitten lisää. Voi pojat, mikä mies Michael on, kiitos tosi paljon sinne Michaelille ja toivottavasti tämä video on sen arvoista sitten, että kannattaa lähetellä neitä. Tässähän näyttelee sitten aivan mahtavat John Lithgow ja Denzel Washington. Mä en tiedä, oliko Denzel Washington kauheasti vielä tehnyt rooleja, ainakaan jos puhutaan pääosa rooleista sitten. Voi olla, että se oli, mutta tää leffa, se mistä mä ensimmäiseksi muistan Denzel Washington, ei Philadelphia, ei mitään semmoista, ei kun se oli Tom Hanks, ei kun oliks Denzel Washington se asianajaja sitten. No anyway, ei mitään semmoista asianajafilmiä tai mitään Malcolm Xää tai mitään semmoista, vaan tämä elokuva nimenomaan oli se. Ja mä muistan, se oli joku ihan random ilta, myöhäisilta ja meillä oli silloin tuolla kotona, kun asuin vielä porukoilla, niin sattui olemaan toi Filmnet-kanava ja sieltä sitten aina alleviivasin kaikkea filmejä, mitä pitää nähdä. Että ei ne kauhean montaa sieltä tullut alleviivattua, mutta Ricochet oli yksi niistä, että okei, tää on kuvattu, että tää on tämmönen toimintajännäri sitten, okei, mä katon sitten. Aloin sitten katsomaan ja oi, heti se alkukohtaus, että siinä missä räjähtää oikein äijältä vatta irti, niin heti se pisti kyllä sellainen, että okei, tää on vähän astetta ronskimpi tämmönen jännärifilm. Gracias, amigo. Nada. Tässä tosiaan oli tää VHS, tää Egmont-filmin VHS, ja tätä on 22 sekuntia leikattu sitten, ja tässä videossa tosiaan näytän teille, että mitä sitten on leikattu tästä kyseisestä versiosta, tai ainakin kerron teille. Mä en tiedä, miten YouTuben copyright lordit taas sitten hyväksyy näitä videon näyttämistä. Se olisi tosi siistiä, jos voisi näyttää kaikki, mutta se on ihan taattu, että jos monta sekuntia näyttää, niin siitä alkaa heti tulee jo copyright-häläriä, että sen takia viittin näyttää niitä sitten. Eli hyvin yksinkertaisesti Juoninen, siis tässä toi Denzel Washington näyttelee sellaista nuorta konstaapelia nimeltä Nick Stiles, joka on sitten Kevin Pollackin esittämän partnerinsa kanssa sitten tässä rutiinipartiointihommissa ja sinne paikalle sitten pölähtää tämmöiseen Tivolin viereen sitten tää Eric Blake, eikö se ollut Blake? Earl Talbot Blake, joka sekoitin muuten Cliffhangerin pahisnimeä, että eikö se ollut Eric Quaylen oli sitten, mutta tää oli siis Earl Talbot Blake. Tämä kyseinen hahmo on sitten tekemässä tässä isoita keikkaansa ikinä ja se johtaa hirveäsen verilöylyyn, missä se ampuu ainakin 5 meksikaani. Jotain huumeita se on pöllimässä siinä, mutta Denzel Washington neuvokkaana konstaapelina tulee paikalle ja sitten nokkelasti neuvottelee sen
sillä ja hämää tätä Earl Talbot Blakea, että se pystyy ampumaan sitä selän takaa sitten polveen ja saa näin niin kuin komeasti pidätettynä tämmöisen megarikollisen siinä. Ja siitähän sitten Nick Stylsin ura aukeaa, se pääsee sitten niin kuin etsiväksi ensinnäkin ja sitten etenee lakimieheksi, koska se kävi koulussa sitä opiskelemassa ja sitten se pääsee ihan kaupungin valtuustoonkin sitten niin kuin se ura niin kuin lähtee raketin lailla nousuun. Ja samaan aikaan sitten Earl Talbot Blake on siellä linnassa, että se saa hirveän niin kuin fiksaation tästä Nick Stylesista, että se pistää valokuvia siitä, että niin kuin, joo, että vittu mä kostan tälle jätkälle, saat valokuvia sellin seinät täyteen tällä. Tulee hauska tappelukohtaus siellä vankilassa sitten, kun on toi, kukapa muukaan kuin toi Jesse Ventura Predatorista on siellä sitten yksi tästä arjalaisista sitten, niin se on hyvä se, että hei, se tulee se selliin, että se pistetään samaan selliin, se Arjalana Jesse Ventura alkaa vittua sitä, jaa, sä oot se jätkä, kenet mä näet Amerikan hauskimmassa kotivideossa. Ja sitten se sanoo, go fuck yourself, cream cake. Ja sitten se, joo, mitä? Se yrittää lyödä sitä. Sitten Earl Talbot Blake ottaa, lyö sitä, vetää pään sitä vessanpöntöstä läpi. Se vittu vessanpönttö menee rikki, se lyö niin kovaa sen päänsä. No siitä seuraa sitten niin kuin myöhemmin kaksintaistelu miekoilla siellä vankila jossain ruokalassa sitten. Se on ihan mahtava kohtaus. Niin kuin, missä maailmassa tämä vankila on? Niin kuin, miten se on pystytty järjestämään sillä lailla, että siellä on niin kuin, kotitekoiset miekat rakennettu ja sitten kotitekoiset haarniskat jostain papereista rakennettu, niin ne taistelee sieltä. Eikö poliisit, vartijat ei tiedä tästä mitään sitten? Joo, se tappaa sen Jesse Venturan siinä ja se oli leikattu tosta, kun se verta valuu siinä. Mutta mennään niin erikseen niihin leikkaushommiin siinä. Mutta pointti on siinä, että erittäin väkivaltaisen vankilapaon jälkeen sitten tämä Earl Talbot Blake palaa sitten, se uskottelee, se on kuollut siinä paon yhteydessä ja sitten se palaakin sitten nerokkaan kostosuunnitelman kanssa sitten tekemään Nick Stylesin elämästä helvettiä. Ensinnäkin se alkaa tappaa sen kavereita sieltä ja lavastaa ne pedofiileiksi tällä ja sitten se niin kuin käy huumaamassa sen Nick Stylesin lapset ja tekee sitten kotivideo, missä uhkaa lyödä kirveellä niitä. Ja se niin kuin saa ton Nick Stylesin näyttää hullulle. Ja sitten se kidnappaa se ja sitten se niin kuin pistää sille huumetta suoneen ja sitten se pistää jonkun ilotytynkin paneen sitä ja sitten kuvaa niitä videolle. Ja tästä niin kuin saadaan semmoinen ihan medialle annettua käsitys ihan erilaisesta Nick Stylesista kuin mikä on tämä perheystävällinen Nick Styles, mitä kaikki rakastaa siinä sitten. Ihan loistava. Se on ihan älyttömän hyvin käsikirjoitettu tämä niin kuin 2 ensimmäistä näytöstä. Mennään siihen 3. sitten vielä. Ja siis tässä on hyvä, siis John Lithgow on ihan loistava. Mun ehkä yksi niin kuin suosikki psykopaattiroolisuorituksista kautta aika. Ja menen vielä tähänkään päivään mennessä näen sitä Brian De Palman sitä 2 kasvot -elokuvaa. Mikä se englanninkielinen nimi on? Kertokaa sinne kommenteihin, mikä se nyt olikaan. Raising Cane. Joo, Raising Cane. Ei tarvitse kirjoittaa kommenttia. Pistä kommenttia mieluummin tästä elokuvasta sitten, koska tämä on loistava filmi. Ootko nähnyt? Tämä on oikeastaan aika vähän tunnettu elokuva. Mä en oikein tiedä miksi. Että tässä on loistavat näyttelijät. Tämä on ihan älyttömän hyvin kuvattu elokuva. Mä en nyt muista, kuka tässä on director of photography tässä, mutta tämä näyttää niin kuin paljon isommalta elokuvalta kuin mitä tämä varmasti olikaan. Ja myös sitten Alan Silvestrin musiikit, niin ne tekee tämän niin kuin vielä enemmän, niin kuin nostaa tätä elokuvan tunnelmaa mun mielestä ja tekee tästä niin kuin vielä isomman. Tämä kuulostaa paikoin ihan Predatorilta tai Back to the Futureilta ja se on ihan loistavaa kyllä. Myös tässä näyttelee Ice-T sitten, se näyttelee tätä vanhaa kaveria, tämän Nick Stylesin kaveria sitten, joka on tämmöinen jengiläinen, totta kai. Jos on Ice-T, se on iso elokuva, niin totta kai Ice-T on tämmöinen crack-jengiläinen siinä sitten. Mutta siis tässä on monta hauskaa väkivaltaista kohtausta kyllä, tai no hauskaa, mutta siis semmoista tylyä ja brutaalia kohtausta, ja siis ne niin kuin pitää mielen virkeänä, ja tää oli siis K-18, ja tää on myös Suomessa julkaistu DVD:llä, itse asiassa 2 DVD:tä löytyy Future-filmin DVD, mikä on ei-anamorfinen, ja se on niin kuin ehdoton no-no, koska tää on hienosti kuvattu, tää on hyvin käytetty tätä
widescreen-formaattia. Mutta sitten Nordisk-filmiltä löytyy se parempi myöhempi DVD, mikä on anamorfinen widescreen-kuva sitten, että se kannattaa hommata sitten, kannattaa etsiä. Se on mullakin jossain noissa mun DVD-arkistoissa, mutta en nyt ottanut tätä videoa varten sitä esille siinä sitten. Mutta sitten ihan oma asiansa tässä on sitten niinku tää viimeinen niinku tyyliin 20 minuuttia. Siis Nick taas niin iskee takaisin sitten, että kun Blake on koko elokuvan ajan sitten se on yrittänyt saada sitten tehtyä niin kuin ensinnäkin naurunalaiseksi, saada sen niin kuin näyttää hullulle ja se haluaa pilata sen maineen, että se joutuu kärsiin koko ikänsä, mahdollisesti joutuu vankilaan siitä jostain, mitä se tekee. Mutta Nick Stiles iskee takaisin, se niin kuin vetää itsensä tosi hulluksi ja mä en tiedä mitenkä Nick Stiles pystyy neuvottelemaan tämän Ice-Tin kanssa sillä lailla, mitä siinä tapahtuu. Mä en nyt viitti mennä spoilereihin, jos joku ei oikeasti nähnyt, ja tämän videon innottamana niin innostuu katselemaan tämän. Mä en paljasta mitään, mutta siis tää on aivan helvetin älytön tää koko loppu niin kuin tää huipennus, mitä tässä oikeasti tapahtuu. Niin kuin siis, ja mitään nyt sillä spoilaamatta, niin siis ne tappelu siirtyy siitä sitten tämmöiselle towereille, keskeneräiset tornit, mitä tämä Nick Stilesin projekti on siinä rakentaa. Tämmöisiä metallikehikoita, missä ne kiipeilee ja hakkaa tällä. Kaikki on ihan sairaan hyvin kuvattu tällä ja verta kyllä roiskua ja kyllä se loppuhuipennus on sitten myös sen arvoinen kyllä ja Ice-Tkin on siellä mukana ja pistää. No okei. Mä haluaisin kyllä niinku selittää kaikkiin, mutta niinku, en mä viitti, kun mä haluan tarjota sen nautinnon. Kun siellä aina monet innostuu niistä, mitä mä puhun, niin haluan tarjota sen nautinnon, että alkaa sitten itse katsomaan. Mutta sen verran mä vielä kertaan nyt tässä, että se ensimmäinen 2 näytöstä, siis sanotaan ensimmäinen tunti, 70 minuuttia on ihan loistavasti käsikirjoitettua tässä psykotrilleriä tällä. Sä et oikein tiedä, mihin se menee, mutta sitten se viimeinen 3, se vetää sen ihan läskiksi. Ja mä yritin etsiä tietoa, että onko tässä tehty joku massiivinen uudelleenkirjoitus, onko tätä kässäriä muutettu sitä loppua varten, koska se tuntuu niin irralliselta tähän elokuvan muuhun osaan nähden, aikaisempiin juttuihin nähden. Ja se tuntuu semmoista, että nyt on vedetty niin överiksi tää homma kyllä, että ai että. Ja siis se on kyllä se tavallaan on paska ja mä voin ymmärtää, jos joku sanoo, että tää vähän pilaa tän elokuvan, mutta toisaalta taas mä oon nähnyt tän niin monta kertaa ja tää on hirveän nostalginen elokuva mulle ja tää on semmonen elokuva, mitä jaksan aina ja aina katsoa tätä ja tää on viihdyttävää ja tällä, niin jotenkin tää on mä oon oppinut tykkään tästä mielipuolisuudesta tässä lopussa kyllä, että mä arvostan sitä ja se räjähdys ja kaikki nämä tappokohtaukset siinä niin on ihan mahtavia kyllä. Ai. Kyllä mä ehdottomasti suosittelen tämän filmin, että vaikka tää on vähän tunnettu elokuva, niin ei tää nyt pitäisi vaikea olla löytää Suomi DVDnä kyllä sitten, mutta tätä VHS ei kannata tavoitella, koska paitsi että se on täyskuvalla sitten, mikä on iso leikkaus, tästä puuttuu ainakin puolet kuvasta tästä VHSstä kyllä, mutta nyt sitten niin katsotaan sitten, että mitä kaikkea tästä VHSstä puhuu, että yhdistetäänpä nyt sitten tähän leikkausmasiinaan sitten videon tarkastamon oma leikkausmasiina, joka kertoo meille totuuden leikkauksista sitten kyllä. Katsotaanpa sieltä sitten. Gracias, amigo. De nada. Cover the back. De nada. Joo, eli ensimmäinen leikkaus tapahtuu tuolla alkukohtauksessa, missä toi Gracias amigo, toi meksikolainen ammutaan, niin siitä puuttuu se joku, 4 sekuntia tosta, kun se hidastettuna lentää se ja verta roiskua sen mahasta. Ihan mahtava otos. Sitten toinen leikkaus tapahtuu tuossa, kun Jesse Ventura se hakkaa siellä vankilassa sillä miekalla mahaan. Niin itse asiassa sitä kohtausta ei ole leikattu sitä miekalla lyöntiä, mutta se jälki, mitä siellä tapahtuu, että se sylkee verta ja se kaatuu maahan. Kaikki se on leikattu joku 3 sekuntia siitä. Tää on ihan mahtava tää vankilapako tässä, mistä on leikattu tää seuraava kohtaus. Se, että tää on tämmönen erittäin quotattava repliikki se, että kun se ehdonalaisvirkailija kysyy siltä, että
no Blake, mitäs tekisit, jos pääsisit vapaaksi? Sitten Blake sanoi, no, ootas nyt kun mä mietin. No, ikana mä varmaan tulisin kylään sun tykö. Ja sitten se ehdonlainen, ai että, no sä varmaan tulisit kiittää mua. Ei, en mä tulisi kiittää sitä. Ekaks mä varmaan panisin sun vaimoa ja sit mä panisin sun tytärtä. Ehkä mä panisin lopulta sun koiraakin. Ja sit se sanoi, okei, toi ei kyllä kuulosta hauskalta. Niin, sit sä et varmaan tykkää tästäkään. Se ottaa jonkun itse rakennetun kynäpyssyn sieltä, ampuu ja sen aivot räjähtää seinän. Ja se mitä sen jälkeen tapahtuu on se, että sen kaverit sitten, sen Blaken kaverit, se yksi vetää niinku kyttää saattaa rälläkällä mahaa. Ja toista kyttää poralla kurkkuun, niin se on aika lyhyt kohtaus, mutta ne kummakin tuosta puuttuu. Että olisiko se joku just 2-3 sekuntia sitten, mitä siitä kohtaa puuttuu sitten. Then you'll probably hate this. Then you'll probably hate this. Ja sitten siirrytäänkin ihan loppuun, eli tästähän lopusta oli leikattu muutama sekunti siitä, kun se Denzel Washingtonin käsi lävistetään siihen yhteen piikkiin, mikä siinä tornissa on. Ja sitten se lähikuva, kun se vetää sen irti, se on aika huomaamaton mutta se ei ole sitten läheskään niin huomaamaton tämä seuraava kohtaus, missä sitten hahmo tipahtaa siihen seipääseen sieltä sitten. Ja se on oikein kunnon semmoinen töksähtävä leikkaus kyllä, että niin kuin Got the point now, don't you, Blake? Siis varmaan tyhmempikin tähän aikaan, kun on katsonut tämän Egmontin VHS, niin on huomannut, että okei, tosta oli kyllä leikattu, niin toi on niin tökerö. Ja oli se haulikkokohtauskin, oli aika tökärästi kyllä puuttu. Että ehkä justiin se raain kohtaus, se rälläkkäkohtaus, niin on semmoinen, mitä ei välttämättä huomaa tuossa, kun sitä kattelee kaikessa tuossa tohinassa sitten. Niin, joo. Jöp, mutta semmonen on harhaluodin leikkaus, eli yhteensä 22 sekuntia on tästä leikattu sitten tästä kyseisestä VHS:stä. Ja semmonen asia ennen kuin unohtuu, niin mainitsen vielä sen, että tämähän periaatteessa sijoittuu samaan elokuvalliseen universumiin kuin Die Hard, koska tässä on toi uutistoimittaja Gail Wallens, ja sitä näyttelee sama näyttelijä, tää Mary Ellen Trainor. Niin se on se sama niminen hahmo, mitä on Die Hardissa uutistoimittaja, mikä haastattelee sitten tätä John McClanea. Ja tämähän oli Steven de Souza oli ollut kirjoittamassa tätä käsikirjoitusta tähän, vai oliko se ollut yksi tuottajista tähän harhaluotiinkin. Niin voidaan olettaa, niin tämä sijoittuu siis samaan universumiin kuin Die Hard ja sitten myös tietenkin Commando, koska se on sitten kanssa Valverde oli Die Hardin elokuvallisessa universumissa, niin mä olisin todellakin halunnut nähdä sitten sen, että kun tämä Benetti vaikka palkkaa sitä tiimiä, joka on tehtävänä kostaa John Matrixille, niin ne olisi palkannut Earl Talbot Blaken messiinsä, niin John Lithgow olisi ollut siellä Benettin porukassa. Se olisi täydellisesti sopinut siihen kyllä. Ehdottomasti katsomisen arvoinen elokuva kyllä. Vuodesta toiseen kyllä. Annan suurimman mahdollisimman suosituksen. Ei tämä nyt mikään niin kuin kaikkien aikojen klassikko tai elokuvataiteen merkkiteos on, mutta viihdyttävä toiminta-elokuva se on kyllä yhtä kaikki. Mä annan tälle elokuvalle helposti 4 tähteä ja oli tosi hieno nähdä se nyt vihdoinkin tästä terävä piirto julkaisusta sitten. Ehkä joskus tulee 4K ja sitten päivitän sen siihenkin sitten. Nyt sitten on sun vuoro kertoa, oletko nähnyt Ricochet ja mitä sinä tykkäät siitä ja oliko tästä videosta sulle apua. Minä kiitän, että katsoit ja siirrytään sitten seuraaviin videotarkastamoihin jossain toisessa videossa sitten siinä, mutta katso nyt vaikka edellinen videotarkastamo tuossa sitten, jos nämä leikkaustiedot ja kaikkien tämmöisien sensuuriasioiden puiminen sinua kiinnostaa. Moro! Fuck yourself, cream cake.